Porista YouTube pitkästä aikaa. Sori, mä siellä paimis voinut tehdä video, kun mä olin siellä. Mä pääsin, ja mä... Sori, mä en avannut sitä, mä avasin sen Super Magical Chestin siellä paimiossa. Mä sain sieltä ihan sairasti prinsseä. Sieltä tuli noita arveita. Sieltä tuli naittiin, niin mä sain sen seiskalle. Legia ei tullut. Taisin saada yhden Giant Skeletoninkin sieltä. Mutta siis täällä on myös uusi kortti tulossa. Huomasin sen vasta vähän aikaa. Ja se tää Tombstone level 6. Mä alkoin saada kohti tournament leveleitä näitä. Ja Skelearmin mä sain 3, kun mä ostin. Mä ostin muuten Epic Chesti, niin sieltä tuli aika paljon kaiken näköistä. Niin sori, mulla on aika vähän rahaa. Mutta siis toi Magical Chest. Mä pääsin muuten Spell Valleyhinkin. Jopas nyt on kaiken näköistä kivaa tapahtunut. Lyve 7 vastassa. Ei mitään paineita kuitenkaan vielä. Vielä. Tavallaan kun ihan counter-deckia sen balluun, niin mulla on esim. Mulla archerit ja minionit. Mä käytän niitä tuon archerin kautta, noita balluunin counterina. Aloitetaan naisilla tuolta. Tästä on joku pudottaja. En tiedä onko pudottaja. En mä tiedä hirveästi kato. Tai laittanut mitään. Se Tombstone, Skelearmi. Tää on siis mukana pelissä yhä edelleen. Oho! Nyt on kyllä paha. Ainakin saatiin puolustettua tää. Ei mennyt mun puolelle edes ton hyökkäys. Mutta sori, mä sanon video, kun mä kävin tänään Helsinki-Vantaan lentokentällä. Mä en ottanut sieltä sori video. Mitä laittaisin Flight Radarin? Mä voin siitä näyttää tällä videolla, että missä kohtaa kaikkia koneita menee. Se on vähän sellainen, mä teen vähän sellainen spessumman, kun tämä on kuitenkin palattu sieltä paimiosta. Niin tämä on tällainen spessu, kun mä en tehnyt melkein viikkoon video. Tämä voi olla sellainen spessu. Sori, tämä taustaääni. Kuuluu varmaan aika montakin taustaääntä. Mä kuulen vaan yhden taustaäänen, mutta te voitte katsoa, että kuulla aika montakin taustaääntä. Koska mä kuulen yhden, se on toi muiden ihmisten puhe tuolla, mut esim. Toi kaikki rapina, jos sitäkin voi vähän kuulua. Useimmissa mun videoissa kuuluu sitä rapinaa. Se ei tässä puhe, tässä jutussa niin mä en oo huomannutkaan lainkaan, Tota mä en huomannut lainkaan. Ja hei, mutta sieltä paimiosta mulla on yksi video. Mulla on 2 videoa sieltä. Ne tulee myöhemmin, tää tulee ennen niitä. Tää ei koskenutkaan mun tornia. Tää on kyllä paha. Kuin ihmeen kaupalla toi mun Skelearmi säästyi melkein. Oho, yksi skeleton jäi henkiin. Se yksi skeleton jäi henkiin. Mun Skelearmissa se oli sellainen trollaava skeleton. Me voitettiin tää matsi nyt tässä vaiheessa. Good game. Joo, 1-3 kronan voitto, niin mä saan tästä jo. Mut nyt me voitais katsoa se Flight Rider. Jaha, sori toi taustaani taas. Mikäs tää on? Nagoyasta Helsinkiin. Säkin pudottaa korkeutta koko ajan. Sama reitti Frankfurtista Helsinkiin. Helsingistä jonnekin muuhun paikkaan. Se ei ole vielä noussut. Helsinki. Se laskeutu. Tää Tampereelta Helsinkiin. Yllättävää, että sieltäkin menee lentoja. Vuosesta Helsinkiin.
Joo. Porvon suunnassa on tällainen private owner. Minikone. Nostaa korkeutta koko ajan. Sitten tässä Oslosta Soulia. Korean Air. Düsseldorf, Helsinki. Mitä reittiä toi oikein lentää? Uskomatonta. Vaasa Helsinki. Lento on tossa vaiheessa. Ei yhtään enempää. Tuolta se lento tulee. Etkin ihan kun tossa näkyis. Tampereesta Turkuun. Häh? Niinkin lyhyitä lentoja on olemassa. Mitä reittiä toi lentää? Näettekö te? Siis täällä. Näkyykää lentokoneet. Ragua Helsinki. Se laskeutu. Sitten toi. Ragoista Helsinkiä. Tää tulee vaan lähemmäksi Helsinkiä. Oletteko te, mä näytän muualtakin maailmasta. Mistäköhän näkyis sitä? Mitenköhän mä voisin vaihtaa sitä? Yritetään tehdä vaikka sen vaikka Dubai. Katsotaan mitä siellä. Dubai International Airport. Show on map. Oho! Siellä on nyt paljon koneita. DXB. Nää kaikki on laskeutuneita. Ehkä paitsi nää. Dubai Qasem Island. Cairo, Dubai. Siis tää alue on ihan täynnä lentokoneet. Beirut, Dubai. Bahrainista Dubaihin. Nyt on Fly Dubain kone. Toi on siisti paikka. Mä oon siistiä paikkoja. Se ainakin siltä näyttää. Mä en oo koskaan käynyt Dubaissa. Dubai Interb. Nyt on vasta alkanut. Ja Mumbai, Dubai. Melkein samat nimet noilla. Sveta kytihel muuten lähestyy. Kohta se lentää vaan 1000 jalassa. Mut hirveen monta katsoja varmaan kiinnostaa, mut näyttää ehkä vielä pari lentoa. Otetaan, että tää pääsee 1000 jalkaan. Huomatkaa miten lähellä se on. Sitten tää Dubai Addis Abeba, se ei oo vielä lähtenyt. Cairo Dubai. Se tekee tuolla sen kierroksen tosta. Tästä. Lisälentoja. Dubai Qasem Island. Kuwait City, Dubai. Mutta tää video ei ollut siis vielä tässä. Muuten mä pääsen noin Geometry Dash Worldin noita rattoja läpi, niin mä voin näyttää sen vaikka Monster Dance Off. Se on se ratta, mitä mä oon päässyt läpi. Mä oon päässyt siis kaikki radat läpi. Siis tää on Monster Dance Off. Sitten mä voin rämpytä, kun tää on näin helppoa. Noin se hoituu. Noin vedetään Monster Dance Off läpi. Sitten Striker. Nää on vaan näitä mun mieliratoja. Mä ajattelin viettää katsojen pieniksi vaikka esim. Vaikka näitä muitakin. Esimerkiksi Space Piratesia. Mielestäni on Dashlandsin rajat on liian helppoja. Ne mä voin näyttää vaikka jollakin toisella videolla. Oh, miten mä nyt noin tein? Sori, nää äänet täällä edelleenkin. Koska noin... Muut perheenjäsenet ei yhtään huomioinut vissiin, että mä teen videon, vaikka mä niille kerroin. Ne varmaan oppii ensi kerrasta, kun ne katsoo mun videoita.
mä oon sanonut niille, että älkää puhuko, mut ei suosta kuuntele kertaa. No, tota mä en nyt päässyt läpi. Page Spiro. Harri, mä lausun sen kaksi kertaa. Space Spiro. Huomatkaa, mitä se on liikkuu. Sitä se koskaan voi nähdä pohjassa, muuta se ei toimi. Läpi se. Kukaan ei ole edelleenkään jatkunut. Se video. Joskus tää saattaa olla, kun hutiloita, niin tää saattaa olla sinne. Tässä saattaa oikeasti kyllä. Mutta vaikka ei hutiloakaan, niin kyllä voi heiltä. Mutta hutiloiminen ei koskaan kannata. Mä voin sanoa. Ja kokeessakin, kun mä hutilaan, niin mä no. Yritetään vaikka tätä Frontlessia. Mistä mä IS, koska... IS:ssä on sellainen yksi glitsi, minkä haluan näyttää. Tää on aivan musa. Ainakin mun mielestä. Noi MP. Mulla ei oo kyllä moottoripyörää. Mutta mä tarkoitinkin tästä tilanteessa mielipidettä. Niin se iosin. Get ready. I'm not ready. Tuolla spelin puolesta ketään. Mä voin avannaa chatissa. Joo, tää glitchi. Tää voi olla täällä ihan ylhäällä ja kaikille, mä menin ton yhden läpi. Mä oon ostanut vähän tyyppejä muuta. Niin mä oon ostanut noita tyyppejä. Toi glitsi, huomasitte varmaan. Sitten, että... Joo, mulla tosta toisessakin kämpiläsissä. Toinen chesti avataan se sitten, ja sitten tää video taitaa olla... Sitä video taitaa olla tässä. Dash. Voin ehkä näyttää vielä ton industry way. Nyt mä pääsen. Sori tää äänet edelleenkin. Sori äänet siis. Eiköhän tää video ollut tässä, se olisi moro.